EV-Miikan sähköautouutista terve. Mä tein pari vuotta sitten videon siitä, miten mä myin oman Teslani Sakalle, ja siinä kesti aika hemmetin pitkään ennen kuin se auto oli oikeasti pois mun nimistä. Mä maksoin Sakalle jopa käteisellä sen negatiivisen pääoman pois, koska auton arvo oli pienempi kuin jäännöserä. Ja siitä huolimatta auto roikkui mun nimissä viikkoja. Eli käytännössä mä olin antanut rahat, mä olin antanut auton Sakalle ja he eivät silti maksaneet sitä pois. No nyt Iltalehti on kirjoittanut useamman jutun siitä, miten tämä sama ongelma vaivaa jopa ihan merkkiliikkeitäkin. Nyt puhutaan näissä keisseissä Teslasta ja Santanderista. Eli tämä ei ole mikään pienten jopparifirmojen juttu, vaan ihan rakenteellinen ongelma koko Suomen autokaupassa. Sakaka ei ole mikään pieni jopparifirma, vaan pörssiyritys. Tänään käydään läpi 3 asiaa. Mitä on tapahtunut, miksi tämä on kuluttajalle iso riski ja ennen kaikkea, mitä sä voit tehdä, ettei sulle käy samoin. Mutta ennen sitä, kiitos tämän videon mahdollistamisesta sponsoreille. Markus ja IF-vakuutukset. Tiedätte, että sähköautojen vakuutusmaksussa on nykyään ihan valtavia eroja yhtiöiden välillä. Jos tuntuu, että vakuutuslasku on noussut vähän turhan korkeaksi, niin suosittelen lämpimästi pyytämään tarjouksen Markukselta. Se on helppo tapa säästää satasia vuodessa, ja Markus tietää sähköautoista oikeasti jotain. Sitten tietysti Nordic Plug. Jos teillä on tarvetta laadukkaalle kotilatausasemalle tai vaikka uudelle matkalatausjohdolle, niin suunnatkaa osoitteeseen nordicplug.fi. Se on kotimainen verkkokauppa, josta saa asiantuntevaa apua ja oikeasti kestävät vehkeet. Ja muistakaa käyttää koodia EV-Miika, niin saatte hinnasta vielä 5% pois. Ja sitten jos teillä on se tilanne, että auto pitää laittaa kiertoon, niin kokeilkaa baana.comia. Se on nettiauton tekijöiden palvelu, jossa te ette tyydy vain yhteen tarjoukseen. Teette ilmoituksen rekkarilla ja kilometreillä ja sen jälkeen autoliikkeet saa kilpailla teidän autosta. Se on ilmasta, homma hoituu jopa päivässä eikä sido teitä myymään, jos hinta ei miellytä. Käykää katsomassa paana.com. No niin, avataan tämä keissi tai nämä tapaukset. Iltalehti kertoi tässä just tällä viikolla vantaalaisesta Akista, joka vaihtoi oman Tesla Model Y:nsä uuteen Juniper-malliseen Model Y:hyn. Tässä on Akin tapaus. Tesla Model Juniperiin tuolla Teslan vetokujan toimipisteessä. Vanha auto meni vaihtoon ja uusi tuli tilalle. Kaiken piti olla kunnossa, mutta ei ollut. Viikkoja kaupan jälkeen Aki sai maksumuistutuksen Santanderilta. Vanhan Teslan rahoitusta ei ollut maksettu pois. Tesla ei ollut siis kuitannut tätä loppuvelkaa rahoitusyhtiölle. Eli Akin nimissä pyöri 2 autoa. Verot, vakuutukset, rahoituslyhennykset, kaikki tuplamaksuna. Ja tämä kesti lähes 2 kuukautta. Ja sitten mikä on hullua, tämä vaikutti myös Akin asuntolainaneuvotteluihin. Pankki näki, että tällä tyypillä on 2 autolainaa, ei hyvältä näytä. Mutta Aki ei ollut ainoa. Iltalehteen otti myös toinen Tesla-asiakasyhteyttä, jota kutsuttiin nimellä Jukka. Ja Jukan tapaus oli vuodelta 2017, eli 8 vuotta sitten. Ja ihan sama kuvio. Tesla otti vanhan auton vaihtoon, mutta loppuvelkaa ei maksettu Santanderille. Jukka maksoi kuukauden ajan 2 auton vakuutuksia, veroja ja rahoituksia. Vanhan auton vakuutusmaksu olisi ollut yli 2100 euroa. Autosta, jota Jukka ei enää omistanut tai hallinnut, tai omisti niin kuin paperilla Traficomin mukaan. Jukka sanoi Iltalehdelle, että hän kävi pitkän sähköpostikeskustelun sekä taas Teslan että Santanderin kanssa, ja Santander kiitti häntä rakentavasta palautteesta ja lupasi viedä asiaa eteenpäin organisaatiossa. No, 8 vuotta myöhemmin tilanne on edelleen ihan sama, eli tämä on 2017. Eli mitään ei ole oikeasti tapahtunut. No, nyt ennen kuin mennään siihen, että miksi tämä on niin laaja ongelma, niin mä haluan nostaa esiin sen mun aiemman videon. Eli tämä on nyt vähän niin kuin kakkososa sille mun videolle. Mä tein pari vuotta sitten videon otsikolla "Näin käytettyjen autojen kaupat rahoittavat toimintaansa kuluttajien piikkiin". Se on yksi mun suosituimmista videoista. Se on kerännyt
lähes 120 000 katselukertaa ja yli 670 kommenttia. Ja ne kommentit oikeastaan kertoo kaiken. Siellä oli pinnattu kommentti, mä pinnasin sen, koska se oli niin hyvä kommentti, joka kuvaa täydellisesti tätä tilannetta. Eräs katsoja kertoi myyneensä autonsa Autovexin kautta, myykää muuten Baanan kautta, pienempi kate. Ja kun tämä asiakas tuli luovuttamaan sitä autoa, niin liikkeen myyjä pyysi rekisterivarmennetta heti. Katsoja kysyi, että entäs rahat? Myyjä sanoi, että toimisto lähettää rahat perästä. Katsoja vastasi siihen, että siinä tapauksessa hän lähettää varmenteen perästä, kun rahat näkyy tilille. Myyjä joutui konsultoimaan takahuoneen pomoa, koska kukaan ei tällaista normaalisti vaadi, heidän sanojensa mukaan. Ja katsoja heitti takaisin, sopisiko teille, että jos mä otan auton, avaimet ja varmenteen ja lähetän rahat sitten joskus myöhemmin. Tähän tuli tietysti sitten nyökkäyksiä. Lopulta meni niin, että rahat ensin ja varmenne perästä. Ja se oli loistava pointti ja sen takia mä pinnasin sen kommentin. Ja hän nosti myös sen konkurssiriskin. Jos sä oot luovuttanut auton ja varmenteen ennen kuin rahat on tilillä ja liike tekee konkurssin, niin se auto on mennyt ja sä omistat jonkun huonosijaisen osan konkurssipesästä. Ja nyt tässä kannattaa olla erityisen tarkkana, kun on nämä veropetossotkut menossa, että vaikka joku autofirma tässä vielä kaatuukin. Eli käytännössä rahat on oikeasti mennyt sillä huonosijaisella osalla jossain konkurssipesässä, ei kauheasti arvoa ole. Mutta se ei ollut ainoa tarina. Siellä kommenteissa oli siis satoja kommentteja. Yksi katsoja kertoi, että hänen Santander-rahoitetun auton loppuvelan maksu kesti 5 viikkoa, vaikka sekä myyjä että ostaja oli hoitanut oman osuutensa. Rahoitusyhtiöt vaan ei saanut hommaa maaliin. Toinen kertoi, että hän soitti liikkeeseen 10 kertoja ja vasta kun uhkasi rikosilmoituksella ja lakimiehellä, homma alkoi edetä 1,5 kuukauden jälkeen. Sitten yksi katsoja kertoi ehkä järkyttävimmän tapauksen. Hän myi autoliikkeelle autonsa heinäkuussa 2023 ja loppuvelkaa ei ollut vieläkään maksettu siinä vaiheessa, kun tämä video oli tehty. Autoliike lopetti toimintansa ja katsoja oli ehtinyt maksaa 6 000 euroa ylimääräisiä lyhennyksiä ja kuluja. Rikosilmoitus ja haaste oli tehty ja yksi kommentoija nosti esiin, että tämä ei koske vain pieniä joppareita. Hänen kokemuksensa mukaan isot liikkeet, kuten Biilar, Länsiauto ja Metroauto, vetkutteli omistajanvaihdoksia viikkoja. Ja nythän nähdään tässä, että tämä on näköjään myöskin merkkiliikkeiden ongelma, tai ainakin yhden merkkiliikkeen. Ja selitys oli aina se sama. Toimiston viive ja sihteeri on kiireinen. Sama selitys, mullekin tuli se joku toimiston viive sieltä Sakalta silloin. Sitten yksi katsoja laski sen auki sen bisneslogiikan. Jos liikkeellä on kerrallaan vaikka 22 autoa tällä tavalla yksityisten nimissä, ja keskihinta on 44 000 euroa. No se on ehkä aika korkea keskihinta, mutta suuruusluokka ymmärtää, niin se antaa 1 000 000 euron käyttökassan firmaan. Korotonta lainaa kuluttajilta. Ja sitten yksi käytännöllinen vinkki. Eräs katsoja suositteli pyytämään rahoitusyhtiöltä etukäteen loppuvelan tarkan määrän ja maksuohjeet ja antamaan ne autoliikkeelle kaupanteon yhteydessä. Näin sä voit itse seurata, milloin se maksu oikeasti tapahtuu. Yksi katsoja kertoi myös, että hän teki poliisille ilmoituksen auton varastamisesta, koska liike ei ollut hoitanut kauppaa loppuun 8 viikkoon. Ja seuraavana päivänä se homma oli kunnossa. Varmaan sihteerin kiireet siinä vaiheessa lakkasi. Mä en suosittele tietenkään tämmöistä suoraan, mutta se kertoo jotain siitä, minkälaisia paineita tarvitaan. Se video herätti paljon tunteita. Moni pyysi, että tämä pitäisi viedä Ylen MOT-ohjelmaan. No MOT-juttua ei ole tainnut tulla, mutta onneksi Iltalehti on nyt tarttunut tähän aiheeseen ja se on hyvä alku. Näin. Eli nyt kun me ollaan käyty tämä sekä Iltalehden tapaukset että mun oma kokemus ja satojen katsojien tarinat, niin todetaan tämä ääneen. Tämä ei ole siis mikään yksittäistapaus, vaan tämä on systemaattinen toimintatapa. Kun sä vaihdat auton liikkeeseen ja vanhassa autossa on rahoitusta, prosessi menee näin. Liike ottaa vanhan auton vastaan, lupaa maksaa loppuvelan rahoitusyhtiölle ja sä saat uuden auton. Mutta se loppuvelan maksaminen voi kestää viikkoja, jopa kuukausia. Ja koko sen ajan se vanha auto on edelleen sun nimissä Trafissa.
Tämä tarkoittaa sitä, että sä maksat vanhan auton ajoneuvoveroa, vakuutuksia ja mahdollisesti rahoituslyhennyksiä autosta, jota sä et enää omista tai ainakaan hallitse tai edes näe. Yksi katsoja nosti siinä aiemmalla videolla esiin myös sen toisen puolen. Autoliikkeet ei välttämättä edes rekisteröi sitä vaihtoautoa omiin niminsä ollenkaan. Eli ne yrittää myydä sen eteenpäin sinä aikana, kun se auto on vielä sun tai sen kuluttajan nimissä. Näin ne välttää verot ja vakuutukset kokonaan. Se on käytännössä veronkiertoa. Ja mikä tässä on se todellinen motiivi? No, sehän on selvä. Tietenkin raha. Jokainen päivä, jonka se liike viivyttää sitä loppuvelan maksua, on päivä, jona ne pitää sitä rahaa omassa kassassaan. Sen sijaan, että ne antaa sen rahan vaikka sinne rahoitusyhtiölle. Se on käytännössä korotonta lainaa kuluttajien kustannuksella, ja kun tämä kerrotaan sadoilla tai tuhansilla autoilla vuosittain, niin puhutaan miljoonista euroista. Eli koska tästä ei ole sanktiota, niin ei siinä oikein ole taloudellista kannustintakaan toimia nopeasti. Okei, no nyt sitten se tärkein osio tässä videossa, että mitä oikeasti voi tehdä. Ensinnäkin kuluttajansuojalaissa on yksi todella tärkeä pykälä, jota harva tietää. Se on 7. luvun 39. pykälä. Luotonantajan ja myyjän yhteisvastuu. Eli tämä tarkoittaa sitä, että jos myyjä rikkoo sopimusta, vaikkapa viivyttämällä loppuvelan maksua, niin kuluttajalla on oikeus esittää samat vaatimukset myös rahoitusyhtiölle. Eli jos Tesla vaikka ei maksa sitä loppuvelkaa Santanderille, niin sä voit vaatia korvauksia myös Santanderilta suoraan. Ja tämä on tosi oleellinen juttu, koska rahoitusyhtiöt usein sanoo, ei kuulu meille, kysy myyjältä, mutta laki sanoo toisin. Rahoitusyhtiö on yhteisvastuussa myyjän kanssa. Tosin, ja tämä on se harmillinen puoli, rahoitusyhtiön korvausvastuu rajoittuu siihen summaan, jonka kuluttaja on rahoitusyhtiölle maksanut. Mutta vakuutuskulut, ylimääräiset verot ja muut kulut, niin ne on ihan selkeitä vahinkoeriä, joita voi vaatia. Kuluttaja-asiamies on vuonna 2022 selvittänyt pankkien toimintaa tässä asiassa ja totesi, että kuluttajien vaatimuksia oli hylätty perusteettomasti. Kuluttajia palloteltiin myyjän ja rahoitusyhtiön välillä ilman, että kukaan otti vastuuta. Ja näköjään näistä 26 Tesla-tapauksista nähdään, että sama jatkuu edelleen. Okei, nyt sitten konkreettiset vinkit. Täällä on, mä voin oikeastaan pistää näitä linkkejä sitten sinne videon kuvaukseen, mistä löytyy näitä tietoja näistä asioista. Autoriita.fi, Laki Lehtonen, KKV-säännöt, näin poispäin. Pistän nämä sinne videon kuvaukseen, niin voitte itse käydä lukemassa. Ja nyt sitten näistä samoista lähteistä näitä vinkkejä, konkreettisia vinkkejä. Että jos olet vaihtamassa autoa ja vanhassa on rahoitusta, niin tee nämä asiat. 1. Vaadi kirjallinen sopimus tai sitoumus aikataulusta. Kun teet kaupat, vaadi myyjältä kirjallinen lupaus siitä, mihin päivämäärään mennessä loppuvelka maksetaan rahoitusyhtiölle. Ei riitä, että ne sanoo suullisesti, että kyllä se hoituu. Kirjallisesti, sähköposti kelpaa. 2. Sopikaa kauppakirjaan viivästyskorvaus. Lisätkää kauppakirjaan ehto, jonka mukaan myyjä korvaa kaikki ylimääräiset kulut, verot, vakuutukset, rahoituskulut jokaiselta päivältä, jona auton rekisterimerkintä on edelleen sun nimissä kauppojen jälkeen. Jos liike ei suostu tähän, se kertoo jo jotain. 3. Seuraa Traficomia aktiivisesti. Mene oma.traficom.fi ja katso, milloin vanha auto poistuu sun nimistä. Tee tämä viikoittain kauppojen jälkeen. Jos viikossa ei ole tapahtunut mitään, ota yhteyttä. 4. Ota yhteyttä rahoitusyhtiöön. Ilmoita rahoitusyhtiölle heti kauppojen jälkeen, että sä oot vaihtanut auton ja että autoliikke on sitoutunut maksamaan tämän loppuvelan. Näin rahoitusyhtiö on tietoinen tilanteesta, eikä se voi myöhemmin väittää, ettei tiennyt asiasta. 5. Reklamoi. Jos tilanne pitkittyy, niin reklamoi kirjallisesti ja vaadi korvauksia. Jos kaupasta on mennyt yli 2 viikkoa ja loppuvelkaa ei ole maksettu, tee kirjallinen reklamaatio sekä myyjälle että rahoitusyhtiölle.
Vedä esiin se kuluttajasuojalain 7. luvun 39. pykälä. Se avaa yleensä silmiä. 6. Kuluttajaneuvonta tai kuluttajariitalautakunta. Jos mikään muu ei toimi, niin ota yhteyttä kuluttajaneuvontaan. Ja muista, sun ei ole pakko mennä kuluttajariitalautakuntaan, jos et halua. Sä voit viedä asian suoraan käräjäoikeuteen. Autoliikkeet tykkää ohjella kuluttajia lautakuntaan, koska käsittelyajat on pitkiä ja lautakunnan päätökset ei ole sitovia. Ne on vain suosituksia. KKV:n oma tutkimusraportti vuodelta 2024 nosti esiin tämän ongelman. 7. Harkitse loppuvelan maksamista itse. Jos sulla on mahdollisuus, yksi vaihtoehto on maksaa loppuvelku itse suoraan rahoitusyhtiölle ja sopia autoliikkeen kanssa, että ne korvaa sen summan sulle. Näin sä pidät ohjat omissa käsissäsi. Toki tämä vaatii, että sulla on rahaa käytettävissä. Näin. Laki on sun puolella. Dokumentoi kaikki. Älä anna pallotella itseäsi osapuolten välillä. Jätetään tää tähän. Tuossa on vielä lähteet tälle jutulle. Mun aiempi video. Mä laitan nämä kaikki Santanderin usein kysytyt kysymykset ja muut tuohon videon kuvaukseen. Näin. Eli yhteenvetona. Tämä on ongelma, joka on ollut olemassa vuosia, eikä kukaan ole sitä korjannut. Ei autoliikkeet eikä rahoitusyhtiöt. Se on jätetty kuluttajan murheeksi. Mutta nyt kun sä tiedät tämän, sä voit varautua. Vaadi kirjallisia sitoumuksia, seuraa tilannetta aktiivisesti ja älä anna pallotella ittees myyjän ja rahoitusyhtiön välillä. Laki on sun puolella, kunhan sä tiedät oikeutesi. Mun aiempi video keräsi lähes 120 000 katselua ja satoja kommentteja, jossa ihmisten kokemukset oli karmeita luettavaa. Iltalehden uudet jutut osoittaa, että mikään ei ole muuttunut ja nyt puhutaan Teslan ja Santanderin kaltaisista toimijoista. Toki se rahoitusyhtiö oli siinä Sakan tapauksessakin iso toimija eikä mikään nyrkkipaja. Linkki siihen aiempaan videoon löytyy kuvauksesta, jos et ole vielä sitä nähnyt. Mitä mieltä sä oot? Onko sulle käynyt samoin? Kerro kommenteissa ja jos tästä videosta oli sulle hyötyä, niin tykkää videosta ja jos et ole vielä tilannut, niin laita kanava tilaukseen. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!